En mä tiedä, hymyilisinkö mä edes päivisin niin paljon, jos mä pystyis pelaa futista. Että siihen mä niin, tai silloin kun mä pelaankin futista, niin mä en oikein mieti mitään muuta ja siinä on ainoastaan se ajatukset. Että jos on vaikka vihainenkin jollekin, niin sitten just kun käyn pelaa futista ja jotakin, niin sit mä en unohan se ja saan niin kuin mielen irti sitä. Mä oon Emil Tanninen ja mä pelaan tota kymppipaikkaa ja sit välillä toki laituriikin ja laita hyökkääjäkin menee. Mun isoveli aloitti pelaamaan tota Ilomantsissa futista mun serkun kanssa. Mä pelailin iskän kanssa siellä kentän laajalla ja ajattelin, että olisi ihan hienoa pelata tuolla niiden kanssa. Ja sitten se valmentaja, kun tiesi sit mun isoveljeni, niin sit se näki, että aina että mäkin olen siellä. Ja sitten se vaan kysyi mun iskältä, että haluanko mä tulla pelaamaan sinne, ja totta kai mä lähdin sinne pelaamaan. Mä aloin käymään viime vuoden joulun jälkeen Edarin treeneissä ja sitten kesällä tehtiin ihan sopimus. Mikko oli tosiaan mulla jo, kun aloitteli isolla kentällä pelaamaan. Mikkokin on nähnyt, että miten hyvin mä pystyn pelaamaan ja sit se on pysty esimerkiksi laittamaan mutta tää vanhempiin pelaamaan. Ja siitä sitten niinku periaatteessa sen takia mä oon nyt täällä edustuksessakin. Että mulla olisi haaveena ihan ammattilaisena pelata futista. Että mä yritän kaiken tehdä sille, että se olisi niin kuin mahdollista mulle ja lähes kaiken elämässä niin kuin yritän kääntää aina futiksen puoleen, että siinä pystyisin kehittymään. Mä haluan aina olla niin kuin parempi, mitä mä olin viime päivinä. Mä tiedän, että kuitenkin maailmassa on jossakin muualla muitakin ihmisiä, jotka haluaa sitä samaa tavoitetta, mikä mullakin on. Mun pitää silti olla niitä parempia.